me avattiin paketit, kun oli Sinikan synttärit, niin yhdestä paketista tuli kuka ties aika oikea avaruusmies. Se sanoi krits, krats, bong, minä olen ding dong, ja kotipaikka on Hong Kong. Ja se itki ja se potki kaikki karamellit hotki ja se huusi aina vaan mä haluun. Se oli erikoinen lelu, eihän sellainen melu oikein sovi kunnon leikkikaluun. Sillä kun me yritettiin leikkiä, niin se pani kuonoon Heikkiä. Ja se sanoi, ettei tätä kestä pätkääkään, ja meni naapuriin metelöimään. Se sanoi krits, krats, bong, minä olen ding dong, ja kotipaikka on Hong Kong. Ja se itki ja se potki kaikki karamellit hotki ja se huusi aina vain mä haluun. Se oli erikoinen lelu, eihän sellainen melu oikein sovi kunnon leikkikaluun. Hei! Se karkasi meiltä ja me huomattiin, että pian se pääsi telkkariin. Ja katsoi siellä solmio kaulassaan ihan pokerina kameraan. Se sanoi krits, krats, bong, minä olen ding dong, ja kotipaikka on Hong Kong. Ja se itki ja se potki kaikki karamellit hotki ja se huusi aina vain mä haluun. Se oli erikoinen lelu, eihän sellainen melu oikein sovi kunnon leikkikaluun. Se sanoi krits, krats, bong, minä olen ding dong, ja kotipaikka on Hong Kong. Se sanoi krits, krats, bong, minä olen ding dong, ja kotipaikka on